Ja näin taas on pyykkipäivä ollut tänään raskan viikonlopun jälkeen siellä Elektroniksi jauhaa. Oi vaan. Mutta noin niin, astia, pyykkiä ja se, mikä tässä on pointtina, niin ei tarvitse juoksevan veden alla pestä astioita. Tässä on kyllä isompi säästö. Ne, joilla on vesimittari, niin ottakaa huomioon muuten. Mutta isompi säästö. Ei tarvitse itse lutella tuo perkele tiskihanska tai ilman tiskihanskoja perkele lavuarin alla. Kone hoitaa loput. Ei mulla taas sitten muut. Elektronux. Juu, katsellaan toi mikseripöytä heti kun tässä on näin, niin pienet tappelut kaira läpitte. Siitähän vähän tuli savua tuperetti, mulla oli kytkentä väärin siellä. Siellä pääsi verkko virta vähän tänne väärään osastoon. Patsa pystyy tunnustamaan virheekin. Mutta silti siellä ei ole mitään elämää. Helvetin arvokas jousikaikku. Siis oikein, ei ole digitaalinen, vaan oikein jousikaikku. Ja jossakin välissä katsellaan tota noin, piivitekniikkaa, kun siellä yhtään samaa. Helvetin hienoja liukkuja. Mittaan niin siinä pari kolme. Siinä on johdokki kiinni. Toimii. Ja kaikkea tämmösiä. Arvoosia. Tomman mittasi tulee täydet jännitteet 40 volttia ja 25 volttia. Jos viivissä on sama virtalähde, mä vaihdan sen, niin loppuun ne hurinat ja ynnä muuta. Mutta muuten tää pikkusen näyttää mun mielestä edeksikineeltä vittu, mutta ei se väliä. Aina voi soveltaa, kato, tiedättekö te. Ja täällä on just iso sovellus meneillään. Täällä tuli iso veli kylää. Essaa kyllä muuten terveisiä. Täällä on muuten pikkuveli kanssa kattomassa. Ja täällä on osoittautunut, että tämähän toimii. Täällä on vain magneettiventiili vika. Ja tämähän tällä hetkellä tällainen astianpesukone. Testissä tuossa noin, niin siellä on vettä. Vettä. Ja ainut mikä on täällä, tää on rikki, mutta ohjelmakytkin on tuolla. Ja tää on kaiken just in case, niin PLS 612S, double action vittu. Koneet isonee pikkuhiljaa. Ja tää ei ota vettä sisään, mut pitää manuaalisesti ruiskuttaa, mut muuten tää pesää tästä niin ihan ok ja tässä lukee ihan lämpötilat ja 50 ja tuosta voi olla 65 vielä jaksattaa noin. Näin, me vaihdamme sinne sitten kun jaksetaan magneettiventtiili ja ai vittu mistä niitä magneettiventtiilejä näitä löytetään. Kato poistopumppu toimii vitu hyvin. Tulee ihan vitusti vettä, joo. Kyllä, toimii. Ja mulle ei siinä sisäänpääsyletkuja ollenkaan. Noin. Ja mistä niitä magneettiventtiilejä tästä löytyykään? No täältä voi niitä ostaa 20€, 30€, mutta mä en niitä myy. Mulla on täällä kassissa vielä täällä. Tähän sinne meni. Kassissa vielä jokunen magneettiventtiili. Kaikki on testattu ja toimii. Täällä on vielä kaikenlaisia eri kierteillä ja letkuhommilla. Tämmönen vaihdetaan. Kyllä. Ei mulla taas tässä muuta. Homma toimii. Ja mulla on muuten yksi pesukonevideo olemassa jo. Niin. Pesukone huoltamo DJ Pate Jaakkola KY, että tämmösiä, kaikki hoituu.
tilat vaan loppuun kesken. Pitäis rakentaa semmonen halli. 104 halli. Mä rupeen huoltaa näitä. Ihan miten vaan. Koska vaan. Kaikki onnistuu. Tehkää te mitä osaatte. Mä teen mitä mä haluun. Moi.